osas käyttää jatkoa. En mä usko, että tarvii. Tarvii. Sieltä tuli joku lämmittelijä sanoa, että tarvii. Mitä voi sanoa? Se, ketä puhuu vähän huonoa suomalaisesta lihasta, mutta niin kun, ei perkele, ei se niin alas mene, saatana painot selään. Se meni ihan niinku tangon kanssa, kävi ihan niinku mytyissä näin vittu. Ne on sillä tavalla kyykkisen, kun siellä on painossa. Voi siihen laittaa, jos laitatte niin joku tommonen pätkä lisää, mutta... Joo, takavarmista. Laittakee siihen vähän lisää lenkkiä. Mutta... Tuo vaan pitää kamalaa meteliikin. On, täytyy se sokkeleen, kun se kaksi sokkeleen. Kuka se näistä oli? Mä pitkään noin Mä en tiedä, mitä tosi hyvä. Jes, voidaan Topi aloittaa, tanko valmis. Topi! Yes, yes. Palautellaan kyllä tänään. Velvollistaan vuotta Savarista ylöspäin olevia uskoneita ja Jana Olsen, jonka on yksi pelissä. Ja ensimmäisenä avaamme Pelo Toini. Tanko Rantasena väestöä Tioa, kertoo 18 metriä alta valmistautuu. Jantunen, Tunkerberg, Lätti. Tanko valmis? Tanko valmis. Kymppi, kaks puoli lukko.
Tavallaan vastaa hyvin kivaa pelkoja, seitsemänvoista ja edellä. Valmistautuu läpi. Vettä ja kiire. Saanko valmis? Saanko valmis? Saanko valmis? Yeah.
Onko valmis? Valmis. Korotuksia. Korotuksia on valmis? Onko valmis? Ja
Taanko valmiit? Taanko valmiit. Valmis.
oikeasti nyt se tanko selkää. Vaihdatte siihen! Sitten vaan! Ja stop! Päällä! Rack! Nostelevat syttyy! Seuraavaksi nostavaa on Jukurinan saavutaan vaan paljastaa hattuminen kiloa 17-14 kapea. 20. Valmistautuu Soini. Saanko valmis? Saanko valmis? Saanko valmiin? Saanko valmiin? Liian lepelu liian maa. Eli! Squat! Valmis.
Squat. Neljä punaista, vitonen lukko. Seuraavaksi Mäkkärällä vastaan ensimmäinen viho. Tako valmis. Kyllä helppo tulla, että 20 on mitään aikaa. Se on niin helppo, kun ei 30 yhteen. Squat. Lörpaa. Rek. Nosto hyväksytty. Sama rauta. Saamme se tulee edelleen kaksi levyä kyroa. Nostumaan tulee seitsemän tilani. Levyvoin on kyrhyöstä ja meneältä. Valmistautuu Kivinen, Juuro ja Heinä. Taako valmis? Taako valmis? Squat. Sama rauta. Eikö vituu samaa rautaa? Anteeksi, käsky takaa 15.
Mega on 85, mulla on pulkku silmä heittää. Pois ja 15 tilalle. Ai päät. Mega on tässä pienessä taulussa lähtee niin takille. Oliko vaan päivä vai leveä? Näkee, oli. Sitten ja 2.5. Täysin irti pohjalta!
Seuraava vastuvuoro on Timo Tervanen, pankarilaiva 350 kiloa. Kyllä ja 2,5. No. Onnistautuu Tuonen, Jussila. Tanko valmis. Squat.
Back. Nosto hyväksytty. Seuraavana tulee Jantunen Jussi, Tampereelta 200 kiloa, Ylvelän Kirjoista ja Neljään. Valmistautuu Suomi, Ylvelän, Kenttä. Kaksi puolikkaat vielä. Tuo on minuutinen, jos kohta korotukset niin saadaan. 205 siellä on. Kaksi sataa lankkoon rautaa. Täällä järjestyt siitä. Joo, anteeksi Mika, kun on väärä järjestys. Kyllä. Nyt täällä on kännissä joku tyyppi, kun me... Perkele, sä tässä koneen kuntoon sieltä, huijaavat minuun. Näin se on. Kyllä. Tää onko valmis? Tää onko valmis? Come on, come on.
Valmistautuu Jussi Salo, Tervonen Jussila.
Onko valmis? Onko valmis? Stop.
Thank you.